Kasper, ylös, ulos ja lenkille. Onko pakko? No on. Sä et ole tehnyt mitään järkevää koko viikonloppuna. Äläs nyt viitti. Äiti ei vaan halua, että susta tulee sellainen sohvaperuna. Mitä sä oikein selität? Mikä ihmeen sohvaperuna? No sellainen laiska mato, joka ei tee mitään. Mä oon laiska. Mä en vaan jaksa tehdä yhtään mitään. Selvä. Äiti, mua jotenkin ärsyttää kaikki. Ihan sikana. Haluutko sä kertoa äitille, mikä sua ärsyttää? Mä ärsyttää ainakin se, kun opettaja on taas läksys kaikki ihan sikatyhmiä tehtäviä. Oikeesti mä vihaan koulua. Ei mulla ole aikaa käyttää koko vitsin viikonloppu johonkin sikatyhmiin matikan tehtäviin. Kasper, ethän sä oot tehnyt tänä viikonloppuna mitään. Ja se on ihan normaalia, että joskus vähän ärsyttää. Sä oot tainnut herätä tänään vaan väärällä jalalla. No miksi et sä voinut aamulla kertoa, millä jalalla mun pitää herätä? Mistä hitosta mä voin tietää, kummalla jalalla mun pitää herätä? Entä jos mä herään huomenakin sillä samalla jalalla? Se on vaan sellainen sanonta. Rauhoituppa nyt vähän, kaikki on ihan hyvin. Sulla on vaan huono päivä. Mä oon nyt hiljaa. Mä oon ihan sekä rauhallinen! Anteeksi. No niin, nyt sä oot kyllä ollut oikeesti liikaa sisällä. Äiti pakottaa sut nyt lenkille. Okei. Sitten kun sä tuut takas kotiin, niin tehdään yhdessä ne sun matikan tehtävät. Oliko ne kovin vaikeita? No oli niin vaikeita, ettei maailman viisaa ihminenkään varmaan osais. Mä en tajunnut sitä ekaa tehtävää. Pasilla on 15 mamua ja 3 banaania. Ilmeli varasti Pasilta 3 päärynää. Montako banaania Pasilla on jäljellä? Niinku mitä himputtia oikeesti? Mistä mä voisin tietää? No eiköhän mä niistä selvitä. Menes nyt sinne lenkille. Ja käy sitten ihan kunnon lenkkiä ja osta mitään herkkuja. No niin, mä oon ollut nyt 40 minuuttia poissa. Onkohan tää jo uskottava lenkki? Ihana rauhallista. Olipa se Kasper pahalla tuulella. Toivottavasti se kävisi oikein pitkän lenkin. Onpa hyviä munkkeja. Onko pakko rämpyttää sitä kitaraa? Mä en nyt yhtään jaksais kuunnella. Ai nytkö sä äiti pikku ilomilleri tuli takaisin? Eikö se ulkoilma yhtään piristänyt? Ihan sama ilmaisu on siellä ulkona kuin sisälläkin. Sulla on naamassa jotain ja taskussa paistopisteen pussi. Joo, mä vähän kaaduin kun juoksin niin sairaan kovaa. Niin? Niin, varmaan se sitten sujahti siinä samalla tonne taskuun ja meni vähän naamalikaseksi. Jahas, sulla on ollut aikamoinen juoksuvauhti sitten. Joo, mä menin ihan 1000 ja 100. Kasper, tehän nyt ne sun sairaan vaikeat matikanläksyt, niin ei tarvitse enää niistä stressata. Okei, mut musta kyllä tuntuu, että säkään osaa niitä. Höpö, höpö, äitihan on melkein kuin laskin. No laskepä sitten noi tehtävät, jos oot kerta niin hyvä. Elikkäs, Pasilla on 15 mangoa ja 3 banaania. Irmeli ottaa Pasilta 3 päärynää. Ja montako banaania Pasilla on jäljellä? No niin, laske nyt hopi hopi. Mä otan aikaa kauan sulla menee noihin. Äppäpäpäpä, äläpä nyt hosu. Ei ihme, että sä osaa laskea, jos sä yrität hirveässä kiireessä tehdä. Kato, kun näitä pitää nyt ihan rauhassa käydä läpi. Elikkä Pasilla on 15 banaania. Mangoa. Niinhän mä sanoin. Eiku, hups. Aivan, joo. Elikäs... No mikä hitto tässä nyt on? Onko ihan pakko rämpyttää sitä kitaraa nyt, kun äiti yrittää laskea näitä? Et säkään osaa niitä. Eli Irmeli vie Pasilta 3 päärynää. No on se nyt kumma! Mitä ihmettä sä teet? Voi ei, anteeks Kasper. Oli niin ärsyttäviä tehtäviä. Mitä mä nyt sanon opettajalle, kun se tarkastaa läksyt? Kyllä tää on varmaan ihan helppo korjata. Tuotko sieltä keittiön kaapista teippiä, niin mä fiksaan nää takas tähän. Ei täällä on mitään teippiä. Ei siinä, kun siinä toisessa. Tossa. Joo, kyllä tän saa kato helposti korjattua. Ei opettaja huomaa mitään. Ai ei vai. No niin.
Onhan tää vähän hurjan näköinen. Soita mun opettajalle ja kerro mitä tapahtuu. Anteeksi, nyt mä en kuulu. Kuulit kyllä. Jos sä et kerro, niin mä kerron koko luokan kuulen, että mun äiti reppi mun matikan kirjan. No se on Kasperi äiti tässä, hei. Toivottavasti en häiritse sinun viikonloppua. Niin, no mieluiten vois ehkä arkipäivänä soittaa, mutta... Mitäs asiaa? Joo, no ihan vaan semmoista pientä, että... Kerro se. Kun auttelin Kasperia tuossa sen matikan tehtävissä. Ja siinä oli sitten harvinaisen ärsyttävä tehtävä. Niin repäisin puolivahingossa muutaman sivun tästä sen... Matikan kirjasta. Repäisitte muutaman sivun. Te varmaan myös korvaatte sen. Juu, totta kai. Tai nyt se on ihan kuusi, kun mä teippasin ne sivut siihen, että en usko, että sitä nyt täytyy välttämättä uusia. Että tästä ei kyllä huomaa yhtään mitään. Äiti, kato sitä. Siinä on puolaukeamaan rakennusteippiä. Selvä. No kiitos kuitenkin ilmoituksesta. Juu, kiitos. Ja anteeksi. Näkemiin. No niin, kiitos kun sä halusit auttaa mua matikan tehtävissä, mutta ehkä on paras, että mä jatkan tästä. Ehkä sä oot oikeassa. Mä en muistellut, että koulu on näin haastavaa. Et sä tuu Kasper koskaan tarvii oikeassa elämässä tollasia turhia tehtäviä, jossa lasketaan jotain Pasin ja Irmelin hedelmiä. Äiti, nää on vielä ala-aste tehtäviä. Tiedätkö mitä? No mitä? Soitetaan pappalle. Se on ihan huippu matikassa. Hyvää päivää. No päivää. Kuule, kun sullahan on niin hyvä laskupää, ja me ollaan Kasperin kanssa tässä pähkäyty noita sen matikan tehtäviä. Ilma tänään kerta kaikkiaan. Täälläkin on ollut niin harmaat ilmat viime aikoina, niin justiinsa käytiin koiran kanssa tuossa lenkillä ja justiinsa käytiin. No on hieno ilma. Mutta kuule, kun me tarvitaan nyt sua apua tässä. Törmäsin siinä lenkillä niin yhteen perraan. En tiedä, onko kertonut aikaisemmin hänestä, mutta niin siinä jutusteltiin ja sitten molemmat kahtoi niin toisiaan, että oli niin tutun näköinen kaveri. Mutta sitten selvisi, että me oltiin samassa kansakoulussa aikoinaan. No sehän on kiva. Mutta kuuntelepa nyt, miten tällainen tehtävä lasketaan, että... Ei, nyt täytyy lopetella. Kun tuo uutislähetys alkaa, niin Jahas. No saisko pappa laskea sen? Ei se ehtinyt. Kuules Kasper, nyt jätät ne tehtävät tekemättä ja kerrot opettajalle, että et osannut. Kyllä se ymmärtää. Ei kaikessa tarvi olla hyvä. Mutta mä haluan olla kaikessa paras. Niinhän me kaikki halutaan, mutta se ei ole vaan mahdollista. Ihan sika ärsyttävää. Hups. Voikohan sitä enää korjata? Tyhmä kirja. Mä en halua nähdä sua enää ikinä. Kasper, mitä sä teet? Oi ei, nyt se lensi jonkun auton katolle. Mitä mä nyt sanon opettajalle?